Ruoka on luonnostaan moniaistinen ärsyke, johon kohdistamme aistimme ihmisinä hyvin eri tavoin. Ruoka toimii myös hyvinvointimme peruslähteenä. Päivittäin syöty ruoka tarjoaa meille paljon erilaisia elämyksiä. Maistajina olemme hyvin yksilöllisiä. Maistamme eri tavoin suolaisen, karvaan, makean, happaman ja umamin maun. Makuaistia tukee ja tiiviissä yhteistyössä makuaistin kanssa on hajuaisti, joka reagoi haihtuviin yhdisteisiin, joita ruoka tarjoaa meille yllin kyllin. Olemme haistajina myös hyvin erilaisia. Reagoimme yhdisteisiin eri tavoin ja hajumuistot ja ruokamuistot ovat meille erilaisia. Voimme nähdä värit makuina. Voimme olla näköaisti orientoituneita ruokavalinnoissamme. Ja reagoimme näköaistinnamme pinnanmuotoihin, rakenteeseen, hyvin monenlaisiin asioihin. Ruuassa myös äänellä ja rakenteella on merkittävä rooli, joihin reagoimme hyvin eri tavoin. Ruoka todellakin on kokonaisvaltainen päivän piriste.